Första linjen för Kalpurnika är start 2100 meter, strucken nummer 12, Viriori. Lähtöt on liikkeelle starttinomat karun, saata 100 metriä. Lähtö hyväksytään 3 Julmin vauhdilla liikkeelle, sen rinnalle 4 Hevillä. Kiihdytykseen laukkaa 5 Iinan Maestro, 7 TT-avota parhaiten liikkeelle näin suosikki kärkeen, kun mennään ensimmäiseen kaarteeseen. Johtavan takana 3 Julmin, 3. sisällä on 10 Volsuritarsen tuntumassa toista rataa 4 Hevillä. Tätä kertaa 3.11 Larvan Hurmos, toista rataa seuraavana. Kakkosuosikki 6 Juiseri, se nyt kolmas ulkona, kun 11 Larvan Hurmos on kiertänyt toisen radan letkan veturiksi. 4 ulkona 1 Hymynkareporukan, hänillä laukkaa 8 Holari. Kärkipaikasta kinastelua 22,5 on avauspuolikas ja TT-avot saa haastetta numerolta 3 Julmin ja Julmin hakee johtopaikan, kun puolitoista kierrosta on matkaa maaliin. 11 Larvan Hurmos ja taivaltamaan toista rataa ensimmäiseksi, 10 Volsuritalo kolmas sisällä, 4 Hevillä toinen ulkona, 3 ulkona 6 Juiseri, 4 ulkona 1 Hymynkari, jota seuraa 2 Tuurin Toivo viimeisessä ulkona, 9 Anni Vappu, 4. sisärataa pitkin ja 5. 5 Iinan Maestro. Muista on jäänyt paljon 8 Holari, ollaan kartumassa etusuoralle ja 3 Julmin vetää porukkaa, 7 TT-avot seuraa, 11 Larvan Hurmos tulee kärkihevosen tuntumassa toista rataa pitkin ja 1000 metrin väliajaksi saadaan 24,5. 2.6.5 toinen puolikas lähdetään viimeiselle kierrokselle. 4 Hevillä toisessa ulkona, 6 Juiseri kolmas ulkona, 1 Hymynkaren 4 ulkona, 7 TT-avot. Sillä on tällä hetkellä seuraamisvaikeuksia numero 3 Julmin. Sitten ne sisärataa kolmantena 10 Volsuritar. Tallikaartesta matkaa maaliin runsaat 800 metriä, 4 sisällä 9 Anni Vappu, 5 sisällä 5 Iinan Maestro ja 2 Tuurin Toivo taivaltaa toista rataa viimeisenä, 6 Juiseri nyt matkaan ja reissuun kolmannelle, kun on 700 metriä matkaa maaliin, Säkiri Sepänänsä numerot 1 Hymynkare ja 2 Tuurin Toivo. 3 Julmin vetää hyvää vauhtia, 11 Larvan Hurmos on puolittain rinnalla ja kolmas puolikas 24,5. 2.4.5 puolitoista kierrosta 11 Larvan Hurmos laukkaa johtavan rinnalta. 7 TT-avoto tulee johtavan tuntumassa sisärataa pitkin, 4 Hevillä on laukkaava Larvan Hurmoksen takana toisella. Näitä kertaa 3.6 Juiseri, Juiserin tuntumassa 1 Hymynkare, sitä seuraa 2 Tuurin Toivo. 300 metriä matkaa maaliin, kärjessä on 3 Julmin, sitten 7 TT-avoto on pussi. 4 Hevillä tulee TT-avotin rinnalla, 3.6 Juiseri, 1 Hymynkare suunnistaa neljännelle, sen tuntumassa tulee 2 Tuurin Toivo ja loppu suoraan tullaan. Kärjessä jatkaa 3 Julmin, on vetänyt hyvää vauhtia, 7 TT-avot liftaa sen kannoilla, 4 Hevillä tulee toista rataa pitkin ja ulkoa jyrää 6 Juiseri ja jyrää kakkossa matsiin, 3 Julmin vie maaliin saakka, kakkosena 6 Juiseri, 3.7 TT-avot, tämä menee numerolle 3 Julmin. Viimeiset 500 metriä 22.0, siis 500 metriä 20.0. Seuraavan lähdön 7 esittelyyn 10 minuuttia. Tiu minuuttia Tilde Villering Lop Shoe. Ja tämä on illan viimeinen verryttelyaika. Rata on vapaa verryttelyyn. Lähdön 6. Voittajaksi vahvistetaan numero 3 Julmin, 23.8 voittoaika. Viimeinen 500 ja
Kun mä takasulla piti vaihtaa, kato kaistaan, niin ravi meidän täällä Julminin ohjastaja Peter Lindroos käy jo jälkipelejä. Olihan esitys, ja jos vertaa lauantaiseen, niin aikamoinen steppi taas eteenpäin. Mitä sanot, Pesku? No joo, et kyllä hevonen oli Tampereellakin tosi hyvä, että Esa laittoi vähän suuta, siellä oli pikkasen piikkejä, ja takasuora kun piti kääntää kaistaa, niin varmaan oli jotenkin, olisiko suuvehkeet oli jotenkin, olikin jotenkin sillä lailla, että paino tuonne poskeen ja se ravi meidän sukkuun ja sitten se laukka tulikin loppusuoralle. Että, kyllä hevonen oli niin kuin voimissaan sielläkin ja hyvän tuntunut, että kyllä se oli vähintään yhtä hyvä kuin tänään sielläkin. Mm. Voittoon vaaditaan hevosta, mutta kyllä myös ohjastajaa ja se lähdön ratkaisuhan tapahtui ensimmäisellä takasuoralla. Tiesitkö, että keulapaikka on tarjolla TT Avotilta ja Rosimolta? En tiennyt, eikä se itse asiassa ollutkaan, että kyllä me jouduttiin ne ottamaan. Ottamaan se keula, mutta mä mietiskelin pitkän aikaa ekas kurvi, mutta hevonen tuntui kyllä niin miljoonalta, että olisi ollut sääli jäädä mihinkään taaksekaan köröttelemään, että mä ajattelin, että kokeillaan ajaa keulasta ja jos ei muuten, niin olisi ajettu kuolemasta, mutta me päästiinkin sitten keulaan. Se oli kyllä rohkea ratkaisu. Joo, ei siinä mitään. Hevonen on hyvällä on helppoa. Ja... no, niin kai se menee. No, Julmin on 6-vuotias. Missä mennään hevosen kohdalla tällä hetkellä? Mennään ihan aikataulussa, että tälle ei ole Esa hätiköinyt yhtään valmennuksellisesti eikä millään tavalla. Meillä on kyllä ollut koko ajan tiedossa, että ei vaikka ei kaikkia lähtöjä voitetakaan, niin hevonen ei ole niinku 100-prosenttisella niinku teholla ajettu noita tartteja. Et kyllä on koko ajan tiedetty, että täällä on kapasiteettia vaikka kuinka paljon, mutta ei me ole haluttu ottaa niin kuin sitä joka lähtöön ulos, että tämä on saanut kehittyä omaa tahtiinsa tämä hevonen, että odotetaan tästä tosi hyvää hevosta. Ja sitä se on jo nyt, onnea Lindroos ja Heikkinen. Joo, kiitos paljon. Lähdön 6 voittaja on siis numero 3 Julmin. Likan talli Ypäjältä on Julminin kasvattaja ja omistaja. Esa Heikkinen valmentaja Peter Lindroos ohjasti voiton. 20.38 oli voittoaika. Lämpimät onnittelut. Ja voittaja onnittelemassa oli Saara Saloniemi. Esittelyyn on aikaa vajat 5 minuuttia, defileering on 5 minuuttia. Vahvistettu tulojärjestys lähdöstä 6 on 3, 6, 7, 3, 6, 7, Onyx Veldenimol.